haluan pois tästä vanhan ihmisen roolista. Kun nyt olen tullut vanhaksi, minun ei enää tarvitse olla esimerkkinä lapsille siitä, millainen on oikea ihminen. Täytyy yrittää säilyttää uteliaisuus elämää kohtaan. On niin paljon asioita, joista ei tiedä mitään. Vanha on vanha, vaikka voissa paistaisi. Olenko minä tällainen nainen? Mutta ootko kuullut, että siitä kukkakaparouva on huono? Ihan totta. Kato, kyllä meistä tippuu. Niin koko ajan. Haluaisin tanssia ja löytää viejät. Eihän se ole minkään ikäinen. No eihän se vielä ole 50. Voi hyvä ihmisyyttä, tällaisesta. Haluan olla vapaa rajoituksista, sanoo entinen poikatyttö. 3 tuntia. On niin, 3 ja loppua sen. Mä haluan repäistä. Mä haluaisin laittaa pitsihanskat, lierihatun ja kengät, jotka ei sovi ollenkaan asuuni. Haluan istua katukirjoituksella, opetella sylkemään ja sanoa, voi vittu. Sen ei sitä vittua. Ja jos ne skinit on Niin. vielä noin. En minä tiedä mitään, mutta jotain pitäisi olla. Kato, ostin uuden. Tulin hulluksi, palaan pian. Miksi kaikki juttelee vain lääkkeistä ja sairauksista? Tätäkö tää meidän elämämme tuo? Haluan tanssia ja laulaa ja rakastua mieheen, joka kiroilee ja sylkee kanssani, sukeltaa hänen kanssaan meren syvyyksiin etsimään kultakalvoja. Täällä kompensoin nuoruuteni varovaisuutta, nyt kun olen tullut vanhaksi. Eikö helvettiä, niin mä haluan elää! Tämä rohkeus, joka silloin puuttuu, en olisi ikimaailmassa silloin uskaltanut, kun olin nuori. Nyt kun ollaan eläkkeellä, niin on aikaa kokeilla.